Vuoden 2012 lopussa Radio Suomi-popilla oli imago-ongelma. Kanavan tavoittavuus oli laskenut 800 000 viikkokuulijaan ja pahin kilpailija Radio Nova porskutti askeleen edellä. Mikä pahinta, nuhjuinen juntti-imago hylki uusien kuuntelijoiden lisäksi myös mainostajia. Tarvittiin imagon muutos. Onneksi ratkaisu löytyi läheltä. Suomi-pop on terminä paljon enemmän kuin vain radiokanava. Suomi-pop on käsite, johon liittyy vahva lataus tunnetta ja yhteisiä kokemuksia. Iloja, suruja, kesäisiä mökkimatkoja ja kosteita karaoke-iltoja. Käytimme tätä voimavaraa hyväksi ja kutkuttelimme kaikkien meidän yhteisiä muistoja Suomi-popin klassikoista. Keväällä 2013 käynnistimme kampanjan, jonka sydän sykki verkossa. Tunnetko Suomi-poppisi testihaastoja arvuttelemaan meille kaikille tuttuja kappaleita virtuaalisessa taidenäyttelyssä? Omat taideteoksensa saivat monet klassikkobiisit ja jotkut uudemmatkin kappaleet. Testin tehtyään kävijä sai Suomi-pop-tietämystään kuvaavan humoristisen tittelin Ruotsalainen, taksikuski ja jos hyvin kävi, titteli oli Suomi-popin suurvisiiri. Kampanja toimi jo heti alkumetreillä. Testi levisi laajalti sosiaalisessa mediassa ja eri keskustelufoorumeilla jo ennen maksetun mainonnan alkamista. Radio Suomi-popin verkkosivujen liikenne kasvoi räjähdysmäisesti. Itse verkkotesti oli toteutukseltaan todella koukuttava. Sen parissa vietettiin keskimäärin yli 7 minuuttia. Testiin osallistui lähes 46 000 suomalaista. Ja siinä tuhlaantui suomalaisilta kokonaisuudessaan 5543 tuntia. Rohkea erottuminen kannatti. Yllättävä idea toimi. Kampanjan myötä Radio Suomi-pop teki oman kuulijaennätyksensä rikkoen 1,1 miljoonan viikkokuulijan rajapyykin. Kanavaosuus kasvoi huimat 4%. Ja mikä parasta, kanava nappasi markkinajohtajan paikan 25-44-vuotiaiden kohderyhmässä rakkaalta kilpailijaltaan Radio Novalta.